Te olette varmasti nähnyt tämän klipin ennenkin. Kyseessä on mies, joka kulkee nimellä Miksuris. Miksu tykkää ilmeisesti suuresti hyppelehtiä kylmässä suihkussa. Energia, virtaa, inspiraatio. Ja näyttää jostain syystä aina siltä, että on vedetty muutakin kuin pulkkaa. Tänään mä kelasin, että me tutkitaan vähän, mitä Miksu on miehiään. Annan myös analyysit Miksun huumeiden käytöstä, sillä olenhan minä käynyt muutaman kerran Lahdessa, joten on tullut Lapin energiat tutuiksi. Voihan olla, että Miksu vain esittää saadakseen näyttökertoja. Mutta nyt kun mä katson itse näitä suihkukohtauksia tarkemmin, niin yksi, mä en voi olla nauramatta tälle, ja kaksi, Miksu selvästi koittaa manifestata itselleen energiaa ja muita positiivisia fiiliksiä heti aamusta. Energiaa! Virtoa! Inspiraatio! Let's go! Come on, tehdään tästä päivästä ympäripäin! Mä en sit oikeesti tiedä, toimiinko tää taktiikka, mutta mä suosittelen, että ensi kerran kun te käytte suihkussa, koittakaa pomppia samalla tavalla kuin Miksu ja kertokaa kommenteissa, alkoiko päivä paremmin, tuliko energiaa. Toinen asia, mistä Miksu on tunnettu, on se, että hän muutti Rovaniemelle, jossa hän pystyy tuntemaan Lapin energiat. Lapissa. Jos totta puhutaan, ainoa asia, mitä mulle tulee mieleen Lapin energiasta, on vanha kunnon piiri. Mä nyt en kuitenkaan usko, että Miksu on jatkuvasti huumeiden vaikutuksen alaisena. Kaverin kissan koiran tuttu oli kuulemma samassa koulussa Miksun kanssa. Ja ilmeisesti tää jäbä vaan on tämmönen. Mä en ihan turhaan puhu näistä Lapin energioista. Siis tää on aivan huikea paikka. Mutta toisaalta sen ei oikeastaan pitäisi silleen ihmetyttää ketään, koska jokainen ihminen syntyy vaan vähän eri aivoilla, ja tämän takia meistä jokainen on ihan täysin erilainen kuin joku muu. Että ihan hyvin voi randomilla joku vaan olla tommonen. Sä oot ihana. Sä oot rakas. Tää on oikeeta kuvaa meitsistä joka kerta kun joku tilaa mun kanavan. Mä vahvasti epäilen, että Miksu saattaa myös vähän liioitella kameran edessä huomion takia. Onhan tää kuitenkin se asia, mistä tää mies parhaiten tunnetaan. Mutta kun mä katson näitä Miksun videoita, niin hän vaikuttaa suurimmaksi osaksi ihan normaalilta. Joskin hän selostaa videoita vähän liioitellulla energialla, kuten suurimmalla osalla tubettajista on tapana. Tosin Miksu näyttää myös ihan täyden vastapuolen itsestään ja kertoo huonoista fiiliksistään, jotka näyttää kanssa olevan aivan täysin toisessa ääripäässä kuin suihkuklipeissä. Muutama päivä en oo nähnyt paloa. Tosi synkkiä ajatuksia. Tuntunut siltä, että ei tässä elämässä enää mitään järkeä. Miksu ei selvästi ole true gameri? Mä en oikeesti nähnyt varmaan vuosiin auringonvaloa ja oon ihan ok. Tuntuu siltä, että oikeesti mä olisin ekstaasissa. Vaikka mä en ole siis koskaan käyttänyt, mutta tuntuu vaan niin järjettömän hyvältä. No tässä klipissä Miksu kuulostaa siltä, että se kusettaa siitä, että se ei ole ikinä syönyt essoja. No mistäkö Miksu oli niin innoissaan, että tuntui kuin olisin ekstaasissa? No revontulista totta kai. Mä en ole henkilökohtaisesti itse nähnyt revontulia, mutta mä odotan innolla, että joskus ne pärisis yhtä hyvin kuin Miksulla. Menkää luontoon. Kävelkää luonnossa. Niin kuin oikeasti tiedostaen, että te vaan kävelette. Ja tutkailette vaan ympäristöä. Havainnoitte maisemia. Tosi ihmeellinen paikka. Jotenkin toi Miksun toinen silmä on vähän vähemmän auki kuin toinen, mikä varmasti vaikuttaa siihen, että Miksu näyttää hieman huumepöllyiseltä. Mutta kuitenkin, mä en usko, että Miksu on huumeiden vaikutuksen alaisena, mutta jos on, niin mä haluan ehdottomasti samaa kamaa. Veikkaan, että Miksu vaan hieman ylinäyttelee tätä hyvää oloa ja sisäistä rauhaa, joka on kuitenkin mun mielestä ihan ok, koska tää on siis ihan uskomattoman viihdyttävää. Kuitenkin, tää video taitaa olla tässä. Mulla ei oo oikein mitään muuta sanottavaa, niin tilatkaa tää kanava, jos siltä tuntuu, ja me nähdään seuraavassa videossa.